munkin puolesta. Mun nimi on Laura Pitkänen ja tosiaan edustan valtiovarainministeriötä ja siellä kustannusvaikuttavuuden osaamiskeskusta. Ehkä kerron tähän ihan alkuun noin, mikä tämä osaamiskeskus on. Eli kyseessä on tosiaan tämmöinen reilu 2 vuotta sitten perustettu kansliapäällikön alainen hanke. Eli hanke aika lähestyy tässä vähitellen jo loppuaan ja meillä on ollut tässä tavoitteena luoda edellytyksiä kustannusvaikuttavuudelle ja kustannusvaikuttavuusajattelulle ja vaikuttavuusperustaiselle ohjaukselle, erityisesti hyvinvointialueita ajatellen. Ja nyt meillä tässä on sitten ne ajat käsillä, kun koitetaan saada sitten näitä tehtyjä asioita implementoitua tuonne osaksi normaalia ohjausta. Ja ehkä korostan tässä vaiheessa sen verran, että vaikka kyseessä on valtiovarainministeriö, niin me ei suinkaan muuteta kaikkia asioita euroiksi, vaan kustannusvaikuttavuudella me tarkoitetaan ihan sitä samaa asiaa kuin te kaikki muutkin. Eli puhutaan nimenomaan siitä, miten voitaisiin maksimoida terveys- ja hyvinvointihyötyä käytettävissä olevilla resursseilla. Eli kyse ei ole siitä, että halutaan säästää tai muuta vastaavaa. Ja ehkä nyt sen verran vielä disclaimeria, että nämä asiat tässä mun esityksessä nyt on niin kuin näkemyksiä, jotka on muotoutunut tässä tietysti niin kuin VM:n eri osastojen kanssa yhteistyötä tehtäessä, mutta en tosiaan sinällään edusta mitään osastoa, vaan tällaista erillistä hanketta ja näin ollen niin en ota nyt vastuuta siitä, että jos joku on eri mieltä tässä talossa näistä asioista. Toki itse pitkälti edustan sitä vaikuttavuuden mittaamisen osaamista tässä talossa. Ja mainittakoon, että lisäksi teen väitöskirjaa parhaillaan myöskin tästä aiheesta, eli nimenomaan terveydenhuollon vaikuttavuuden mittaamisesta. Eli niin kuin hiukan tutkimuskokemustakin tästä aiheesta on toki vielä, olen varsin juniori siinä asiassa. No, se VM:n näkökulma tähän asiaan tosiaan on niin kuin hyvin pitkälle tämä hyvinvointialueiden rahoituksen riittävyys. Eli sen arvioiminenhan on niin kuin VM:n keskeinen tehtävä tässä soten ohjauksessa ja siihen ilman muuta tarvitaan muutakin tietoa kuin euroja. Eli tämä kustannuspuoli tästä kustannusvaikuttavuuden yhtälöstä on niin kuin aika luontevasti hanskassa täällä VM:ssä ja siihen on paljon osaamista, mutta se vaikuttavuuspuoli on sitten hiukan haastavampi ja tällä hetkellä ollaan vielä aika kaukana siitä, että meillä olisi edes tämmöisiä perustietoja kattavasti ja systemaattisesti kerättynä, mitä tässäkin on lueteltu, saati että tiedettäisiin, että miten paljon terveys- ja hyvinvointihyötyä on saatu aikaan. Tieto ylipäänsä on tietysti niin kuin kaiken ohjauksen ytimessä. Tämä on muutaman vuoden takaa tämmöisestä VNTS-hankkeesta, missä rakensimme reittioppaan vaikuttavuuteen. Muun muassa linjoilla myöskin oleva Paulus Torkki oli siinä keskeisesti mukana. Ja siinä me muotoiltiin tällainen ohjausmalli. Tässä kyse oli järjestäjän ja tuottajan välisestä ohjauksesta, mutta sama pätee tietysti niin kuin kansallisen tason ja järjestäjän väliseen ohjaukseen. Eli on se ohjauskeino mikä tahansa, niin näissä kaikissa on ihan keskeistä se, että meillä on sitä tietoa, minkä perusteella voidaan sitä ohjausta tehdä, ja tässä tapauksessa siis vaikuttavuustietoa tietenkin. No niin kuin hiukan jo viittasinkin siihen, että tosiaan tämä nykytila ei ole mikään niin kuin kaksinen oikeastaan tämän tietopohjan kannalta juurikaan niin kuin miltään osin, erityisesti kun ajatellaan muita tietoja kuin näitä kustannustietoja. Tällä hetkellähän näitä, me tietysti saadaan nämä THL-arviointiraportit, mutta nehän tulee kerran vuodessa, kun taas sitten esimerkiksi lisärahoituspyyntöjä alueelta voi tulla periaatteessa missä tahansa vaiheessa vuotta. Me mielenkiinnolla jo odottelemmekin tuota loppuvuotta, jolloin niitä arvioimme tulevan. Mutta tosiaan sen arviointiraportin lisäksi sitten pystytään tietysti hakemaan avoimista lähteistä erilaisia tietoja siinä, missä kuka tahansa, mutta mitään erityistä tiedonsaantioikeuttahan VM:llä ei lähtökohtaisesti näihin tietoihin ole, eli sinänsä
voidaan tietysti hyödyntää esimerkiksi THL:n rekisterejä, mutta ihan saman Findatan lupaprosessin kautta kuin kaikki muutkin. Ja tunnetusti tämä tietopohja on toki niin kuin hajanainen ja osittain puutteellinenkin, ehkä erityisesti nyt sosiaalipalveluiden osalta tietysti olisi suotavaa, että tietopohja olisi parempi. Sitä toki koko ajan siellä THL:ssä kehitetään ja varmasti se siitä toivottavasti jo lähivuosina selkeästi paranee. No, käytännössä hyvin paljon tällä hetkellä, kun halutaan jotain kokonaiskuvaa alueiden tilanteesta luoda, niin joudutaan tekemään paljon käsityötä, analyysiä Excelissä ja niin edelleen. Ja sitten tietysti yksi keskeinen puute on se tällä hetkellä, että tieto on aika vanhaa siinä vaiheessa, kun me siihen päästään käsiksi. Osittain toki kuvassakin on ihan ajantasaisia tietoja, mutta sitten osittain esimerkiksi ilmoitunnetusti ei ole kaikista tuoreinta tietoa. No, ehkä se visio tai jonkunlainen tavoitetila tässä ohjauksen tietopohjassa nimenomaan olisi se, että ensinnäkin se tietopohja sikäli kattavampi, että siellä olisi näitä promeja ja muuta niin kuin systemaattista vaikuttavuustietoa ja sitten toisaalta, että tämä koko homma pyörisi jokseenkin automaattisesti, eli ei olisi kauheasti semmoista käsityötä ja Exceliä siellä välissä. Toki niin kuin teknisesti tämähän on ihan tehtävissä ja koko ajan tehdäänkin, mutta se, mihin taas sitten on haastavampi vaikuttaa ja mikä on niin kuin se keskeinen puute tässä tietopohjassa, niin juurikin se PROM-tiedon puute. Eli sen ohella, että pitäisi olla tietysti sovittuna, että mikä se yhteinen mittari on, niin sitten toki tarvitaan myös tämmöiset kansalliset tietorakenteet ja muut, jotta se tieto on myös käytettävissä. Että mehän ei voida eikä ole niin kuin järkevää lähteä keräämään erikseen jokaiselta hyvinvointialueelta erilaisia tietoja, vaan ne pitäisi tulla niin kuin kansallisten rekisterien ja muiden kautta. No, tätä geneeristä vointimittaria varmasti tarvitaan niin kuin monilla eri tasoilla ja niin kuin ammattilaisen ja potilaan tai asiakkaan välisessä kohtaamisessa varmasti voidaan sitä hyödyntää ja johtamisessa ja niin edelleen. Ehkä nyt näihin listan alkupään asioihin mä en ole niin kuin paras asiantuntija niitä kommentoimaan. Sen sijaan sitten nämä listan viimeiset asiat, mitkä tuohon keltaisella merkkasin, eli alueiden vertailu, olisi sitten tieteellistä tutkimusta tai benchmarkingia ja tai osa ohjausta, niin siihen tarvitaan se yhteinen geneerinen vointimittari. Noin muut asiathan voitaisiin sinänsä tehdä niin kuin, että jokainen alue käyttää haluamaansa mittaria. Ehkä nyt poikkeuksena sitten toi, mikä on tuolla mainittu, tämä riskiasiakkaiden seulonta ja ennaltaehkäisy. Siinä voisi olla tietysti hyvä, että jos niin pitkälle jossain kohtaa päästään, niin siinäkin voisi olla hyvä, että olisi nimenomaan yhteinen se mittari. Sehän tosiaan vaatisi sitä, että tietosuojalainsäädäntöä päivitettäisiin. Tällä hetkellähän tuon tyyppinen toiminta ei ole niin kuin mahdollista, ei promien eikä muidenkaan tietojen perusteella. No, muutama pointti sitten vielä näistä, että mikä nyt ehkä olisi sitten tärkeää tällaisessa geneerisessä vointimittarissa. Siinähän on toki niin kuin monta muutakin ominaisuutta, mihin eri tahoilla on niin kuin erilaisia näkemyksiä, että mikä nyt on tärkeä. Nämä nyt on ehkä sellaiset, mihin mä näen, että on niin kuin mielekästä jotenkin VM:n näkökulmasta kommentoida. Ensinnäkin se, että pystyykö mittarista laskemaan qualit. Niin näkisin, että se ei ole ehkä ihan kriittinen tässä ohjausnäkökulmassa, vaan ehkä sitä enemmän tarvitaan sitten siellä arvioinnissa ja muussa niin kuin vaikuttavuuden kehittämisessä ja näin, mutta sitten toisaalta, jos meillä on vaihtoehtona mittari, josta saa kvalit ja toinen, josta ei saa, niin en näe myöskään syytä, että miksi valittaisi ehdoin tahdoin semmoinen, mistä ei saa. Sitten tuo PROMIS-10 tuossa aiemmin olikin jo esillä, ja siitä mulla nyt niin kuin tutkijan näkökulmasta on vähän sellaista kokemusta, että se on vähän haastava mittari, kun sieltä oikeastaan ei tule semmoista yhtä vertailukelpoista lukua ulos, vaan sieltä tulee niin kuin kaksi eri lukua ja osa kysymyksistä ei käytetä niistä kummankaan laskentaan, niin ehkä ohjauksen näkökulmasta se, että tulee useita arvoja ja pitäisi sitten erikseen jotenkin tasapainotella, että mitä me nyt sitten tässä arvotetaan, jos on erillinen fyysisen ja psyykkisen toimintakyvyn luku esimerkiksi, niin se on vähän hankalaa. Näkisin, että sen tyyppinen mittari, josta saa niin kuin yhden
lopputuloksen ulos, mitä pystyy vertailemaan, niin olisi niin kuin paras tämän ohjauksen näkökulmasta. No tuossa nyt Paulus ja moni muu tuossa ihan ansiokkaasti jo kommentoikin tätä, että eri promit antaa eri kvaleja ja ei siitä sen enempää, mutta näin se tosiaan on ja tuo asia täytyy vähintäänkin tiedostaa, ettei se toki ole niin kuin mikään lopullinen totuus. Sitten vaikka meillä sellainen mittari olisikin, mistä kvalit saadaan, niin siihen liittyy tietysti rajoituksia silti. No ehkä toisena asiana sitten tämä kansainvälinen vertailtavuus, niin siitä vähän sama näkökulma, että ei sekään nyt välttämättä ole ihan semmoinen kriittisen tärkeä nimenomaan ohjauksen kannalta, että Suomen sisällähän me toki tätä vertailua niin kuin lähtökohtaisesti tehdään, mutta miksipä otettaisiin ei-kansainvälisesti vertailtava, jos muitakin vaihtoehtoja on. Eli näkisin, että siinä myöskin niin kuin mieluummin joo kuin ei. No ihan sitten yhteenvetona tästä esityksestä, niin sen verran tiivistäisin, että ylipäänsä nämä itsearviointimittarit on niin kuin hyvin keskeisiä. Ne on hyvä tapa päästä kiinni niihin hoidon tuloksiin, erityisesti siitä näkökulmasta, että miten se potilas tai asiakas on siitä hoidosta tai palvelusta hyötynyt, mikä on tietysti niin kuin keskeistä tässä kustannusvaikuttavuusajattelussa. Eli niitä joka tapauksessa tarvitaan. Ja aiemminkin tässä jo mainittiin toi arkivaikuttavuuden käsite, ja sitä itsekin korostaisin, eli se on hyvin olennaista. Me ei voida tehdä ohjausta jonkun tutkimustiedon perusteella tai jonkun pikkuotantojen, vaan niin kuin nimenomaan semmoinen suhteellisen niin kuin laaja systemaattinen tietopohja olisi niin kuin tärkeä. No minkä takia sitten nimenomaan tarvitaan tämmöinen yhteinen, yksi geneerinen vointimittari, niin tämä ohjaus on varmasti yksi semmoinen keskeinen käyttötarkoitus sille mittaritiedolle. Eli se, että voin tehdä informaatio-ohjausta, mitä meidän ohjaus käytännössä nyt tässä vaiheessa on. Myöhemmin varmasti resurssiohjaukseen sitten pyritään jollain lailla kytkemään näitä tietoja, mutta sellaistahan ei nykylainsäädännössä niin kuin ole sellaisen mahdollisuuttakaan. Eli tässä vaiheessa tehdään informaatio-ohjausta, pyritään jakamaan sitä tietoa, mitä meillä on. Toki myös tutkimuksessa ja ihan niin kuin oman kehittämisen tueksi tehnyt se benchmarkingissa yhtä lailla, niin myöskin se yhteinen mittari on tärkeä, että ylipäänsä tietysti kaikki, missä halutaan vertailla hyvinvointialueita toisiinsa, niin silloin tarvitaan yhteistä mittaria. Ja ehkä niin kuin olennaisimpana pointtina siihen, että miksi tarvitaan yhteinen mittari tai mikä sen pitäisi olla, niin mun näkökulma on se, että tätä on odotettu jo aika kauan niin alueella kuin niitä edeltäneissä organisaatioissa. On aika kauan odotettu, että tulisi joku linjaus, että mikä se yhteinen mittari on, mitä lähdetään mittaamaan. Ja tärkeintä olisi sen takia mun mielestä nyt saada jonkinlainen päätös. Tämä toki ei koske ainoastaan laaturekistereitä, vaan niin kuin ennen kaikkea sitä, mikä sitten on toki niin kuin valtioneuvoston tasolta linjattavissa, että mitä mittaria alueilla käytetään noin niin kuin laajemmin. Mutta toki laaturekistereillä on siinä niin kuin oma tärkeä roolinsa. Kiitos.